ungersk, italiensk, jag tror att egyptisk. Jag såg det. Vad ser du? Är det fint? I alla fall, flagg. Viestiä suoritti Suomenlahden merenpuolustusalueen komentaja Markus Aarni. Ja siellä jo Antti Tulkosen katsoo tuolta yleistarjoamaa kuvaa, että kuka siinä kärjessä viilettää tuon viitoitusta tuolta kopista. Näin juuri tämä on aivan mielenkiintoinen asia. Tänään viitys on todella pitkä ja se ero haastaa nyt lähteä kiiritykseen. Kyllähän siellä siitä näytti, että teiltä ykkönen Anna Närhi siellä viime vuoden nuorten M5 pitää kiirettä ja oli siellä myöskin pari numeroa toimia numero 14, joka itse asiassa on tämä, joka Liinusti tuossa äsken mainitsi Ykkisen joukkueen liessiosta ja sieltä myöskin varsin hienosti lähti käyntiin. Ja numero 21 oli myöskin hyvin muuten OK Helio, joten nämä joukkueet melkein voivat bongata aivan keulilta, mutta nythän me seuraamme tätä K-pisteet yhdessä hyvin pitkään ja tämä antaa kyllä mieleen.